No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007. Ja nyt mä kysyin sillä sen yhdessä videossa, että niinku kauhupelejä, mitä te haluatte, että mä pelaan. Ja mä hankin nyt tän Resident Evil 7 nyt tän tämmössä tilassa, kun lukee, että start game. Tuossa jotain asetuksia, mitä piti tehdä, mä tein ne. Ja elikkä mä hankin tän pelin, ja mä en tiedä, miksi mä tota katoin, mut joo. Ja toivottavasti kaikki valaistus on hyvä ja tälleen näin, ja mulla sitten mulla joo, taitaa olla mikrofoni päälle ja näin. Ja Sara on tossa vieressä nytten, ja kertokaa, haluatteko te, että se on tässä, se vaan haluaa katsoa, kun mä säikähen tälleen näin. Ja mä en ikinä katsonut mitään läpipelua tästä pelistä, koska mä tiedän, että mä haluan pelata tämän pelin läpi itse. Ja en ikinä katsonut, Sara on katsonut, mä toivon, että sä et spoilaa mitään. En. Ja tälleen näin. Ja niin. Ja tästä mä tein tämmösen läpipelusarjan, mä yhtä en tiedä, minkälainen tää peli on. Ja vähän silleen kyllä pelottaa ja tälleen näin, mutta kertokaa mitä mieltä olette tästä videosta. Ja muistakaa painaa tykkästä tälle videolle, niin mä uskallan tähän lisää näitä näin. Joo, mutta eikä me aloita tätä peliä. Tässä nyt on toi start game ja easy vai normaali. Mä veikkaan, että mä menen normaali, koska se näyttäisi aika tyhmältä, että mä menisin easillä. Tosi. Ja niin. Mutta eiköhän me mennä tähän peliin. Nyt tää alkoi lataa jotain. Jesus Christ, mä säikähin. Joo, moi vaan. Jee! Yeah. Mä en tiedä, missä sä oot. Joo, sä oot ehkä vähän liian niin lähellä kameraa. Etkä keskellä. Joo, mä nappasin sinne. Okei. Okay. Tää hieno tietokone täällä. Ja olis mä verta kädessä? Niin? Hyvä vinkki. Elikkä loppuuko tää peli tähän, että me ei tehdä mitään? Joo. Joo. Niin kertokaa vai, jos Sara tein meistä ärsyttyä vai ei, että pienkö mä Sara täällä taas vai? Onneksi se suurin säännöstöjä tästä mikrofonista, niin täällä jättämästä, jos mä ottaisin tää facecamin audio, niin sit se sakaa. Vitsi on kauniin näköinen peli. Just a prank. Sitten tulee Jake Paul siellä pusken takaa silleen. No okei, joo. Kai mä voin olla tästä Jake Paulin tämän videon tää gay, kun mainitsin sen. No niin, tietenkin. Se sanoi, että älä tuu tänne. Ja me kuitenkin mennään. Ja miksi tää näyttää niin oudolta tää mettä? Huono. Tää näyttää jotain 144p laadulta. Ja tästä tulee meillä ihan Outlast, kun ajetaan autolla jonnekin paikkaa. Mä nyt ajetaan tuota puuta päin. Noniin. Eiköhän me mennä sitten. Okei. Okay. Mulla on tämmössä... Missä maassa tässä on? Ollaanko me niinku jossain America? Ötäköitä. Nähdäänkö me meidän... Nope, me olemme vampyyreitä. Ja me saatiin trophy. She's alive. Objektive. Find Mia. Okei, okay, Mia taitaa olla meidän tyttöystävä tai jotain. Häh? Vaimo. Ei mä. Ja tää näyttää niin lupaavalta talolta, että... No, päästäisikö tästä portista? X. Nope. Joo joo, siinä on lukko. Älä nyt jaksa yrittää. Tai no, mä painoin just X, että mä yritän lisää. Joo. Eipä täällä nyt oo mitään. Tosi kivan näköinen talo, joo. Ja mä yhtään tiedän, kuinka pelottavaa tää peli on. Ja mä olin... En mä tiedä, mä oon joskus tottunut kauhupeleen. Se riippuu, mä en tiedä tästä kauhupeleistä mitään. Ja me juostaan näin, mikä on kiva. Täällä tämmönen hieno pedopaku. Vois mä ei mua mennä minnekään tästä. Täällä ei oo mitään tsekattavaa. Älä please oo ketään.
Oh Jesus. Yes, they are. Syö gators. What? Oliko mä en osaa kääntää tätä? Tää joku Louisianassa tämmönen aavetalo. Okei. Okay. Vois mä katsoa, että... Join us! Okei! Okay. Vää uskonto varmaan niinku kertaa nyt tolle. Kenen lahja? Nyt joulu meni jo. Mä en halua olla lahjoja nyt. Mun synttärit käy vasta 10 kuukauden päästä. Vitsi. Mun sydän tykittää jonkun verran. Mutta ei niin paljon kuin mä pelaan Fortnite ja soolomatseja. Mä oon siellä yhtä tyyppiä vastaan. Joo. Voinko mä mennä kysyä sieltä, tai että mitä helvettiä? Minne se mäng? Menikö se puuhu? Okei. Okay. Nyt niinku... tää peli vaikuttaa niin lupaavalta nytte. Please linnut, älkää koskaan muuhun. Hevosen jalkoja. Very nice. Mä en ikinä ymmärrä modernia taidetta. Mä sanoin linnut, ettei koske muuhun. Oh, mä oon silleen. Skrä. Oikees. Pitäis mun oikeesti mennä, että... Olisiko ympyrää crouch? Ah, oikee tatti. Nonni. Ja se antoi mulle ohje, että nouse ylös oikeesta tatista, mutta ei kertonut, että mistä mennään kyykkyyn. Mut missä se tyyppi on, joka on saakeli katos? Mua vähän pelottaa. Tämmöistä huomassa. Niin, ihan kiva. Sä oot kattonut tää läpipelo. Okei, tuolla on tommonen vesitorni ja tossa joku rakennus. Löytti joku talo nytte. Jii. Mä kuulin jonkun kolauksen. Sitten. Okei, tää on käsilaukku. Mitä siellä on? Hei, onks toi Mian juttu? Aha, trofi löyty. Kukkuu. En muiskaan mennä noille ikkunoille. Tää on tosi outo peli. Mä en ikinä pelannut Resident Evil-pelejä. Mulla taitaa olla yksi Resident Evil-peli. Muista onks kakkonen tai jotain, joka oli ilmaisena PlayStation Plus kuukauden pelinä. Ja pitääks mä oikeesti... Siis oikeesti, jos niinku joku on kadonnut ja mä yhtään tiedä, kauan tää tyyppi on kadonnut. Ja sit se, joo, se nyt on löydetty. En mä ehkä niinku ajatellut mennä niinku tsekkaa. Kuka se ove sulki? Ei perkele. Ja mä kiroon näissä tosi paljon sitten. Hoo, no. Mä naurattaa. Häh? Mä naurattaa. I'm nervous. Onks meille kokattu jotain hyvää? Herkullista. Joo. Okei. Okay. Tää on niin kuumottava peli. Siis mä tiedän tyypit on silleen, että joo, tää on niin vanha peli. Joo, mä tiedän, mut kun ei ollut rahaa silloin ostaa tätä. Mä just söin ihan saakelisesti ruokaa. Ja mä oon ihan täynnä. 20 kadonnutta 2 vuotta. Mun sydän tykyttää niin paljon. Pitäisikö me mennä yläkertaan? Sä oot silleen joo. Fuck. Ei. Saanko mä painaa tätä punaista nappia? Not responding. Okei. Okay. Mitä sä osoittelet? Uudet tallennetut tiedot. Se save. Okei. Okay. Me tallentaa. Mä en voi tätä niinku näyttää tuossa pleikalla, mutta vaihdetaan sitten tää facecamin nytte. Ja nyt me ollaan tallennettu. Me löyttiin tommonen kasetti. Meillä on viimeksi, mä oon niitä käyttänyt. Täällä ei ollut mitään muuta. Okei. Okay. Nyt mä oon kyllä niinku pelottaa saakin. Oh. Miksi mä pelaan tätä? This is not the scary part. What? Oikeesti. Minä mä nyt menen? Tänne? No.
Joku avaa sitä ove. Mitä, eikö mä saa koskaan? Häh? Älä mene sinne. Miksen? Siksi. Onks se? Koska sun pitää Mä en halus spoilata. Mitä mun pitää tehdä? Sun pitää soittaa tehdä video. Se kasetti, mikä sulla on. Se kasetti. Missä on soitin? Eikö siis player? Onks se täällä jossain? Mä en muista missä se on. Mitäs täällä on? En mä tee näillä mitään. En mä voi käyttää sitä täällä. Toi on lukossa, me pitäis... Mikä tää on? It's a little girl. Fuck no. Ja sit kun mä kuulen niinku, et tyyppejä liikkuu täällä. Niin se ei ole kovin mukavaa. Niin tänne kun mun kannattaa mennä? Se valkoinen ome. Tää. No niin, eikö mä voi sulkea oveen? Täällä on lisää valokuvia. Jää niin taas mä kuulin, että joku liikkuu tuolla. Hei, tossa on meidän muikkeli. Me pitää soittaa se. Älä. Se on silleen, no, you ain't play me. Okei, tässä me pitää nyt katsoa tämä loistava kasetti. Toivottavasti tämä on joku leijonakuningas. Mä muistan, että leijonakuningas on ollut meillä kotona. Hojiko, hyvä Helsinki. Dulve Haunted House. Tää on niinku kummitustalon niinku harjoitukset. Okei, mun ei tarvitse. Oh, Jesus Christ. Älä koske. Mä pelaan tällä. Jaa, mä luulen, että mun ei tarvitse tehdä mitään. Fuck. Amarillo on ihan hyvä ravintola. No niin, älkää nyt tapelko. Mä oon joku tyyppi, jonka hankitte tori.fi:stä. Mä saan 5 € tunti. Mikä on ihan jees palkka. Mut joo. Oho, vitsi. Sä oot varmaan kunnon tubettaja. Oot sä, Ronnie Buck. Se näytät ihan sinne esikäläisenä. Jop. Totta kyllä niin kivoin. Nyt on vähän kivempaa, kun mä tiedän silleen niinku, että ei silleen nyt kannata pelata, koska mulla on muita ihmisiä täällä. Se on paljon kivempaa, kun yksi rollaa täällä. Mut mä veikkaan, että täällä tapahtuu jotain pelottavaa. Mut eiks mä voi vaan kattoo tätä? Miksi mun pitää olla osana tätä tallennetta? Potkasen nyt sitä ovea. Mä otan hyviä kamerakulmia. Edes. Kiitos. Oot sä... Sä sanoit, että mun jälkeen, ja sit sä menet mua ennen. Come on. Se on. Koska muuten tästä ei edes peliä. Tai täällä on jotain muita tyyppejä. Okei. Mä tykkäisin olla tossa kohdassa, missä se olisi, mutta tossa keskellä. Mä menen. Oh fuck. Mä oon käynyt täällä aikaisemmin. Onks täällä nyt tuoreempaa ruokaa? Vähän. Mistä? Bakers. Onks mä... No. Ei voi tehdä mitään. Mihin sä koskit? What the fuck is that? Mä en halua tietää mitä toi. Onks tää Microsoft se sama juttu? Ei ollu, joten mua vähän pelottaa, että mistä ei se sinne pääty. Ja mitäs jääkaappi? Onks se vieläkin limane? Joo. Mitä? Onks mä Andre? Joo. En oo Andre. Se yksi lähti jonnekin. Mä oon Clancy. Hey, Clancy Wiggumy. Nyt se pränkkää meitä niinku Jake Paul. What? Joo, mieluusti, koska mä edelleen tykkään olla niinku
samassa. Mä haluan, että mulla on yksi ihminen ainakin mukana. Älä mene sinne huone, koska mulla, mä pelasin äsken, mä olin tuolla vähän aikaa sitten, tuo ovi ei ollut kovin kiva, niin... Se on lukos. Kuulin. Ai, se pitää kentää kahvaa, mutta kun mä en osaa kentää kahvaa, kun mä saan vaan kävellä ovia päin. Juhu. Hello. Is it me you looking for? I can see it in your eyes. Mä pesin tässä nurkassa ja itken. Tää peli vaikuttaa olemaan 6-5. Joulupukki, joulupukki, tuutko sä sieltä? Mitä? Mitä toi teki? Oh! Creepy! Joo. Okei, elikkä toi avaa tommosen luukun, pitää muistaa. Missä me nyt ollaan? Juu. Okei. Pitäis me oikeesti mennä tänne alas? Sä seuraat mua sitten, perkele. Et jos mä oon yksin täällä alalla, niin mä tuun etsiä sut. Ja sitten se kuka löi sut, mä tuun löymään sua. Ennen kuin mä... Tuleeko sitä... Sara? Päivää! Herkullista, oh god. Päivää? Kuka? Au. Loistava kotielokuva. Ja, eikä... Voi perse. Voisi me painaa jotain? Cancel. Mä en voi tehdä tähän mitään. Mun pitää etsiä tommonen. No way. Mitä? Okei. Okay. Olisiko täällä jotain semmoista? Mä veikkaan, että se voi olla tuolla. Pull the leather. Mutta ootte siellä sitten tyyppi, joka siellä viimeks? Sara, mä en tykkää, että sä oot täällä. Sä oot mulle huonoja ilmeitä. Sorry. Have fun. Oh no. Pikkua tökät, hyökätkää sen kimppuun. I command you. I have the power of God and anime on my side. Oh niin, siinä meni meidän tikkaat. Au, mun selkä. Okei, missä se tyyppi, joka aiheutti sen saman jutun, mitä Eleven teki niille yhdelle tyypeille? Eikä niitten päät alkoi vuotaa. Siis Eleven. Niin. Ai niin, tämähän on ihan loistava place. Oikeesti. Pitäisikö meidän mennä uudelleen? Sara, toi jut, mitä sä teet siellä. Sara, oli näin teille. Tää on lämmintä. En tee sitä enää. Mä toivon, että kukaan ei ole virtsannut tänne. Juhu. When the moon hits your eye like a big pizza by me amore. Toivottavasti kukaan ei koske mun jalkoihin, koska se olisi tosi outoa. Blu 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 blu. Ja mä yhteen teen kuin pitkään mä näistä jaksoista. Varmaan semmoset parikymmentä minuuttia saisi ihan riittävää. Paljon tää nyt on mennyt. Oh, Jesus! Onks se tää? Eww! Edelleen, mä just söin vähän aikaa sitten, mä oon ihan täynnä. Että... Joo. Niin kauan sitä on mennyt? 19, melkein 20 minuuttia. Juu. Koitetaan päästä johonkin kivaan paikkaan ennen kuin mä lopetan tää. Kiva ne ole. Ja latausjuttu. Mä muistan kauhupeleissä, että latausjutut ei oo kovin kivoja. Mitä mun pitää? Ei mitään. Mun pitää etsiä joku tommonen, että millä mä voisin avaa ton. Veikkaan, että näillä. Bolt cutters. Elikkä mä en tiedä, mikä se on suomessa. Pihdit. Ja nytten me otetaan nää.
Ja bada brim bada boom, mä saan rase auki, vitsi mä oon hyvä tässä pelissä. Okei, okay, mä däppäsin just, mutta toi oli aika huono dävi. Moro muikkeli. Mä peruutan vähän, koska mä en... Aa, no niin hyvä. Nyt mä oon taas joku ihminen täällä mukaan. Sulla on kiva huone täällä. Oh, niin, se on ihan sekaisin. Jätetään se muikkeli ja lähdetään. Kuka? He? Daddy. Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body? I got it from my dad, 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 dad. No niin, tässä on kiva. Dead? Turned? Mitä tarkoittaa turned? Mä oon vähän pelottaa niin kuin nää sanat täällä. Olis tääkin tää kivan tyyppisiä nimiä. Ben! Dead. Se on Andre Clancy. Aa. Mitä tarkoittaa, jos Clancy on L? En halua tietää. Ja se, no niin. Joo, on kiva, että mulla on nyt joku muikkeli täällä mukana. Jep, eli vuonna 2015, silloin kun minä olin nuori. Muistan sen päivän kuin eilisen. Ja se on kyllä kiva, että täällä on joku niinku mukana. Ja katsoo nyt, ehkä se riippuu kuin pelottava tää on, niin se riippuu kuin pitkään näistä jaksoista tulee. Ja kuinka paljon tykkää näistä. Ois ollut läppäs, eli hello there. Sielläkö takana. Jop, menepä nytten. Salsa, tequila, corazon. Mä varmaan laulan näissä niin paljon, koska se helpottaa minun olemistani täällä. Hei, tänä tehdään mun puukässä luokalla. Okei, okay, ei kyllä nyt ihan. Se suu liikkuu niin paljon. Miten sä voit tuo tyyppinen rauhallinen täällä, kun sä näette siinä tämmösiä juttuja täällä? Tää tyyppi on silleen, kerro mitä sinulle tapahtui. Voisimmeko lähteä nyt täältä? Ei mitään silleen, ei mitään silleen, mitä täällä tapahtuu, miksi sanoo tämmösiä juttuja? Mua kiinnostaa, että missä sä oot ollut, mutta voisimme nyt lähteä täältä, sit voidaan puhua sitten, kun ollaan rauhassa kotona istumassa tuolla nuotia ääressä ja juomassa kakata. Tai no niin, mut kuitenkin. Mennään tästä nyt. Numero uno. On kiva peli. Voinko mä mennä eteenpäin? Okei. Okay. Mä en osaa näitä kontrolleja kovin hyvin. Ja mä yritän nyt pysyttää mukana, koska mä en halua kadottaa tätä. Mikä it? Kuolema. Oh god. Close your eyes and count to ten. Feel the earth. Lopettiko sä oikeesti kuvaamisen? Paljon sitä aikaa? 4 minuuttia. Okei. Okay. Kiva, kun sä lopetti nyt kuvaamisen. Mä toivon, että sä nyt on koin kauan sitä mennyt, sä lopettanut. Ei kauan. Okei, okay, no sori, pahoittelen siitä. Mä kuvaan puhelimella, niin siellä on niin vähän tilaa. Noni. Mitäs me tehdään täällä? Mikäs me... Escape. Okei. Okay. Mä pitäis lähteä täältä, mutta ehkä mä vaan lopetan nyt tähän. Tässä on niinku parikymmentä minuuttia. Tälleen näin. Ei oo vielä mitään kovin pelottavaa tapahtunut, mutta silleen, että vibat on silleen, että kohta tapahtuu jotain pahaa. Ja tälleen näin. Mutta jos tykkäsitte, niin tykätkää. Kertokaa penne silleen tästä videosta silleen muutenkin kommenteissa. Ja kertokaa, haluatteko sitä sanoa tossa vai ei. Ja jatkaa kanavaa, jos haluatte nähdä lisää. Mä yritän tehdä näitä mahdollisimman nopea. Ja tälleen näin. Mä oon Kossonolla 7. Heippa!